No niin, täällä meillä on uusi löytö. Missäs me oikein ollaan nyt? Me olemme Vassorin Platzbergetin vuorella, tämä paikka on noin 22 metriä muistaakseni merenpinnan yläpuolella nyt. Ja täällä on vanhojen asukkaiden mukaan, niin täällä on niitä kivipöytiä, vanhoja kivipöytiä. Ja minä sain vinkin siitä eräältä naiselta, kun olin ollut radiohaastattelussa, ja hän sanoi mennä Platzbergetille katsomaan. Ja tämä oli se ensimmäinen, mikä löysin. Ja se on nyt rauhoitettu ihan virallisesti. Ja se on semmoinen vähän harvinaisempi malli, koska tämä on pyöreä kivi, missä ei ole mitään kiilanjälkiä tai muuta. Ja se on nostettu ylös. Ja se on sijoitettu sen kurriristin päälle. Ja tuosta kamerasta päin tuossa niin tulee linja, joka kulkee nimenomaan tuon pöydän alta. Ja ehkä sitä ei nyt niin hoksaa, mutta sitten kun katsoo toiselta suunnalta, niin täällä on se ristilinja. Ja ristilinja on merkattu vielä irtokivillä sitten molemmin puolin tätä pöytää. Että se ei ole siis kyseenalaista ollenkaan, että ne on käyttänyt nimenomaan kurrilinjojen risteyspaikka, mihin ne on sijoittanut tämän uhripöydän. Kyllä. Kyllä. Eli siinä on nyt ihan selvästi on nostettu kivien päälle. Tämä siellä on useampi kivi tuolla alla. Ja tuo vähän niin kuin tuommoinen kantikkaan muotoinen tuo yksi kivi tuossa. Joo, niin yleensä on ainakin yksi, joka on kantikas. Joo, mistähän se johtaa? Samanlaisia oli tuolla Lapissa. Joo. Sillä on joku merkitys on niihin energioihin. Niin on. Ja kalliomaaperässä täällä niin voisi kuvata, että täällä myös on niitä kvartsijuovia ihan runsaasti ja irtokvartsikiviäkin löytyy. Kyllä. Ja tuossa alempana oli sitten satama ollut. Niin, muinaissatama, joka on keskiajalla ollut, koska tämä oli tärkeä väylä, joka meni Isonkyrön kauppapaikkaan siinä Isonkyrön joen poukamassa. Ja väylä mereltä, Ruotsin puolelta ne tuli sitten tähän satamaan ja jatkoi sitten Isonkyröön. Joo, kyllä. Että tämä on ollut tärkeä kauppaväylä aikaisemmin. Kyllä. Ja luultavasti myös nämä saamelaiset, jotka täällä eli, ne tuli myös veneellä niin kuin, tänne vuorelle jo. Ja tämä nimi, Platzberget, niin sehän ei oikeastaan sano yhtään mitään, että Platz on paikkavuori, niin mitähän joka vuori on jossakin paikassa. Niin. Että minä en tarkkaan tiedä, mutta yritin ajatella, että mikä on niin kuin semmoinen pyhä vuori saamen kielellä, ja se on Passevaara. Ja jos tämä on ollut Passevaara, niin vöyriläiset sitten on niin kuin muuntanut se Platsevaara, Platzberget. Ja siitä Platz-sana ehkä tulee Passe-sanasta, mutta se on vain teoriaa, minä en tiedä. Kyllä, joo. Ja tämä on siis aito, koska se on kurriristin päällä pantu. Joo, kyllä. Ja vielä kun on niitä merkkikiviä, missä tuo kurriristi kulkee, niin ne on vielä paikallaan edelleenkin. Tämä on koskematon paikka. Muistaakseni se on 22 metriä merenpinnan yläpuolella. Aha, joo. Ja sitten täällähän on niitä kvartsiesiintymiä pitkin koko matkaa. Ja tässä se on. Tuossa näkyy semmoinen.
Täällä on tämmönen kivipöytä. Mutta sellaista on niin nostettu ylös ja pantu kivet alle. Hän on 2-3 päällekkäin niitä kiviä, niin ei ihan luontoa sitä tehnyt. Kyllä ihminen on sen tehnyt. Kivi ja se kurulinja menee nimenomaan just sen kivipöydän alle, mitä just kuvattiin. Ja sitten tämän takana sitten näyttää olevan, että siinäkin on jonkinlainen pöytä, joka on vähän korotettu. En tiedä mistä syystä se on siinä, mutta se on niin raskas, että luultavasti tämä ei ole siirretty mihinkään, se on ollut siinä. Juhannusviettopaikka. Ihan vielä 1970-luvulla niin tällä oli juhannuskokkoja tämän vuoden päällä ja niin kuin joka vuosi käytössä. Ja niin kuin huomaatte, niin vieläkin se on käytössä. Tuossa on jonkinlainen teltta. Kyllä, joo. Ja kokkopaikka. Täältä pääs löytyy kuule oikein löyty. Joo, niin. Niin kuin olin saanut neuvoa, että täällä on niitä kivipöytiä useampi. Minä kävin poikani kanssa katsomassa täällä ja täältä sitten löytyi 2, mikä tutkittiin. On nämä niin kuin 3 jalan varassa seisovia kivipöytiä. Ja sitten jossakin vaiheessa joku halusi ottaa kuvan tästä, niin se meni tonne seisomaan ja otti kuvan. Ja sitten kun se yritti mennä tänne, niin tämähän liikkui ja sitten tömähti. Ja sitten niin kuin huomattiin, että tuossa on saranakivet ja tuossa on sitten puolikas pyöreä kivi alla, joka makaa kalliolla. Ja kun menee sitten niin kuin istumaan tämän vivun päällä, missä ei ole mikään kivijalka alla, niin sitten ihmisen paino niin kuin liikuttaa tämän niin, että se tömähtää samani rummun äänellä hitaalla tahdilla, mitä voin kyllä näyttääkin. Että siis akustinen kivipöytä. Kyllä. Kohtalaisen harvassa oleva semmoinen. Tässä vieressä on sitten tämmönen... No, se on niin, että menee linja, tuosta ylhäältä tulee linja, joka kulkee tuon kivipöytän alla. Ja tämä sitten oli siinä heti takana ja nimenomaan linjan päällä. Niin menin vähän katsomaan, minkälainen kivi tämä oikein on. Ja huomasin, että tämähän on etanan muotoinen kivi, joka kulkee hitaasti, niin kuin menee myös se linja hitaasti. Ja etanan takana on semmoinen limajälki, joka on valkoinen. Ja joskus niin kuin myös näitä maaseutulinjoja, niin siinä on semmoinen jälki, mikä voi niin kuin nähdä. Ja tässä on selvästi häntäpää, sitten on tuo talo. Ja sitten on se kasvot ja se kulkee tohon oikeaan suuntaan. Ja sillä on kolmiomuotoiset kasvot, missä on 2 sarvea ja niin kuin pää. Että kyllä se näyttää kyllä etanalle. Kyllä on. Etana. On maaginen etanakivi. Kyllä on. Yleensä ne on karhunpään muotoisia tai jonkun niin kuin, lähinnä karhun naama tai ihmisen naaman näköisiä maagisia kiviä. Mutta tämä on taas etana. Joo, kyllä. Onpa todella jännä. On. Että pikkuhiljaa on enemmän ja enemmän näkynyt. Se kulkee sitten tuon ison kiven yli ja menee tuohon samaan suuntaan, missä oli tuo pyöreä uhrikivi. Aha, joo. Ja jos katsoo, että kuinka se menee tuossa noin, niin siinä on sitten semmoinen punainen, aika pyöreä siloinen kivi, joka on ollut paljon, se ei ollut jäkälä päällä silloin. Ja sitten löytyy toinen kivipöytä tällä vieressä,
joka on ihan selvästi nålen muotoinen tai siis semmoisen tuurinvasaran pään muotoinen kivi. Että ja sekin on niin raskas, että en ymmärrä kuinka ne on niin kuin nostanut sen ja laittanut ne jalat alle. Mutta se on siis 2 kivipöytää ihan lähekkäin. Ja sitten vielä tämä ja tuo punainen hiekkakivi. Että tällaista. Elikkä siinä on se etana kasvot. Kun liikuskeltiin ympärillä täällä katsomassa, niin viimeisenä löydettiin sitten tämä kalteva kivi, joka myös on aika yleinen täällä niin kuin Suomen ja Venäjän puolella saamelaisten pyhillä vuorilla. Ja tämä on semmoinen kalteva, ei kovin iso kivi, mutta kuitenkin nostettu ylös. Ja tuossa on semmoinen pönkkä, joka on ihan niin kuin se olisi niin kuin Raamatun teline. Niin ja sitten on tuo kivi tuossa niin kuin sen edessä, että tässä kulkee myös linja sitten nimenomaan niin kuin tämän ylite tonne. Mutta minä en osaa arvata, että mihin tarkoitukseen tämä kalteva pinta on ollut. Mutta se kuitenkin löytyy niin kuin Lapissa ja ympäri niitä paikkoja, että on tämmöisiä jostakin syystä tehty kaltevia kivipintoja. En osaa selittää miksi. Mutta taatusti se liittyy tähän samaan rakennelmaan kuin nämä. Kyllä, on kyllä huikea paikka. Tässä on monta kohdetta sitten tällä mäellä on näitä vaikka mitä niitä. Joo, on. Ja tätä poronjäkälää. Joo. Ja tuossa kun vielä mennään sitten eteenpäin, niin näkyykin tuossa on onko se tämän Nyppylän korkein kohta tuo? Joo, tuo on korkein kohta. Niin siinä on sitten. Käypäs siinä vielä kohta. Se näkyy tuolta, mutta Tämä on aika huikea kyllä tämä. 3 jalan varassa on tämmönen iso pöytäkivi. Niin just tätä reissuta. Retkellä ollaan Tämä on Platsbergetin niin kuin korkein kohta. Ja siinä on tommonen niin sanottu pirunpelto, johon sitten on ihminen rakentanut isoja koloja. Ja nämä on kiinnostanut tietysti arkeologit, niin täällä on tutkinut myös arkeologi sitten mikä nämä voisi olla. Ja kävin mukana silloin ja me päädyttiin siihen, että hän päätyi siihen, että tämä on ollut jonkinlaisia ruokavarastoja. Ne ei ole siis asumuksia koskaan ollut. Ja nehän piti niin kuin tietysti kesällä varastoida ruuat ja kun pedot tuli syömään, mitä heillä oli varastossa, niin semmoinen kivikolo oli hyvä, mikä sitten peitettiin risuilla ja porontaljoilla ja kivit päällä, niin ne ei päässyt niin kuin kaivamaan esille sitä ruokaa, mitä sitten käytiin hakemassa myöhemmin syksyllä. Kyllä. Että nämä on siis ruokakoloja, mikä löytyy täältä. Mutta sitten joku myös löysi täältä muutama vuosi sitten, että täällä on myös semmoinen kodan perustukset. Joo, siis sepä se on myös mielenkiintoinen. Teltan perustukset. Otanpas sitä. Niin, siis täällä on ilmeisesti sisääntuloaukko ja tällä on semmoinen syvänne,
mikä on ilmeisesti risuilla ja niillä taljoilla sitten peitetty. Ja pitkin reunoja sitten, kun on tehty se teltta, se kotateltta, niin pitkin reunoja sitten on kivitys, joka menee ympyrässä täällä näin. Ja siinä sitten lähellä oviaukkoa sitten on semmoinen litteä kivi, joka ehkä on ollut se hella, tai siis se ruokapaikka. Mikä tämä tässä? Niin. Ja tämä on siis ainut kotapaikka, mikä löytyy täältä, niin se kertoo sen, että täällä ei ole kukaan koskaan asunut, vaan tämä on ilmeisesti ollut samainen niin kuin yöpymispaikka. Kun kyllä. täällä on niitä akustisia kivipöytiä tuossa vain 10 metrin etäisyydellä. No niin, kyllä. Että tämä on tutkittu myös, arkeologi on katsonut tätä ja todennut, että tämä on kodan paikka. Joo. Se ei näy selvästi, mutta silloin oli sahanpurot niin kuin levitetty, että se oli näkyvissä nyt. Nämä puolukan versot on niin kuin kasvanut yli. Kyllä, joo. Mutta se on siis ruokakuoppien vieressä on sitten ollut tämä kodan paikka. Ja tämä on ihan selvästi ollut semmoinen pyhävuori. Kyllä, paljon täällä on kyllä erikoista on. Täälläpä se on kanssa aika jännä. Mallainen on tuommoinen pönkkä tuolla alla ja tämä on ihan täysin tämmönen kolmio. Me ollaan edelleen täällä Platsbergetillä Vassorissa ja tämä on semmoinen sensaatio, että löysin muutama vuosi sitten niin löysin tämän kiven vähän kaukaa niistä muista kivipöydistä ja tämä on seitäkivi ja sen niin kuin tietää siitä, että tämä on kolmiomuotoinen, joka seisoo kärjellään. Ja sitten on 3 sakaraa, eikö se ole sakara, niin tuossa ylhäällä. Kyllä, joo. Piikkiä. Joo. Ja sitten mikä aina tämmöisissä on, jos katsoo kuvia, arkeologisia kuvia, niin se on se, että joko on tehty sitten ladelma pikkukivisko tonne kyljelle jostain syystä. Ja tossahan on se, tuo ei ole mikään jaakauden tekemä, vaan tuo on ihmisen tekemä ladelma. Ja mistä syystä se ei tue tätä kiveä, se on niin iso, että tämä ei kaadu vaikka pökit kovaa. Mutta tonne se on tehty. Ja linjahan kulkee semmoinen positiivinen kuurilinja tuon kiven alta. Ja se jatkuu tällä puolella. Ja sitten tuossa on semmoinen kolo, että se seisoo tavallaan 2 jalalla se kivi. Että se on niin kuin semmoinen onttovatsa tuossa alla. Kyllä, sillä on semmoinen holvi. Niin. Holvi on tullut säälle. Ja sitten vielä toinen asia, että tässä näkyy niitä vanhoja merkkikiviä, koska tuossa kulkee tuo linja tonne päin, niin täällä on niitä merkkikiviä, joka noudattaa nimenomaan sitä linjaa, että se menee tonne päin. Että näillä perusteilla niin se on 100% varma, että tämä on muinainen seitäkivi. Kyllä, joo. Mutta tämä ei ole tietääkseni vielä rauhoitettu. En ole ilmoittanut sitä arkeologille. Kyllä. Että mutta kai se pysyy paikallaan. En usko, että kukaan kyllä se varmaan menee pysyy turmelemaan tätä. Joo. Onkohan noillakin vielä sitten ohjattu sitä energiaa joten niin sitten? Ilmeisesti. Eihän muuta syystä. Joku syy se on, mutta keneltä kysyt? Niin, ei ole. Ei ole enää ketään. Ei ole tekijältä ennen voi kysyä. Sitten se, että ihan 10 metriä tai 8 metriä täältä, niin tuossa on semmoinen kivipöytä, joka seisoo jaloillaan. Ja ne oli perhekeskeisiä, jos täällä niin kuin jotain saamelaisia vai mitä ne nyt oli, pyynti- ja keräily ihmisporukan jäsenenä, niin kuin sanotaan. Joo. Niin jos he uhrivat niin kuin omalle jumalalleen tai jumalilleen, niin sitten jokaisella perheellä oli oma perhepöytä, uhripöytä. Ja tämä on selvästi uhripöytä ja ihan sen seitäkiven lähettyvillä. Niin nämä luultavasti kuuluvat yhteen nämä. Joo, kyllä. Joo, kylläpä on kyllä mielenkiintoinen paikka tämä koko.
yksi merkkikivi tossa. Ja tämä. Mutta en usko, että tuo on siirretty millään lailla. Vähän liian raskas. Eli täällä on tämmösiä pikku merkkikiviä. Ja sitten on tuolla toinen. Ja tuolla on kanssa, mutta tuo on ehkä joku nostanut tuonne tuohon. Sitten on tämmönen pikkunen. Onko tämä nyt sitten rajakivi vai mikä tämä on? Tämmönen pikkunen merkkikivi tässä pystyssä. Tämä merkkaako se rajaa vai onko se sitten näitä linjoja sitten täällä?